Tässä on tää ruusulasilliset lyhdyt. Siinä on sama ohjevideo kuin tässä vaaleita lyhtyjä. Se on sama malli. Ainoa poikkeus on, että tässä viiletään nämä punaisella nuolella merkityt linjat kevyesti Stanley-veitsellä. Elikkä otetaan nyt tuosta yksi linja. Tuo niin ihan kevyt viilto siitä päältä, että se vaan taittuu silleen tiukasti. Ja nämä leikataan irti, nääkin mieluummin Stanley-veitsellä, noin. Ja tässä Stanley-veitsellä tuo ja tuo leikataan auki noista kaikista. Ja sitten nämä lasit leikataan irrallisiksi palasiksi. Ja kasaamisen eri kepperi on hyvä liima. Tämä on paksumpaa paperia kuin tuo vaaleita lyhtyjä, sen tähden tässä on ehdotonta tämä viiltäminen. Sitten leikkaa irti kaikki palat.